Kesä on mennyt hyvin, kiitos. Ja on kohokohta, en tiedä. On ollut hyvä kesä ja täynnä kohokohtia. No kiitos, hyvin on kesän sujunut nopeasti niin kuin aina. Ja kyllä nyt kohokohta oli varmaan omat häät, että saatiin sekin kunnialla maaliin. Kesä meni kyllä tosi hyvin. Että, kohokohta varmaan se, että kun perhe tuolta Oulusta on, niin sai olla kotona ja perheen kanssa syödä hyvin ja nauttia sitä ihan kesästä ja vähän löylytellä saunassa, niin siinäpä se oli varmaan kesän kohokot. Sitten kiva oli päässä reenailemaan sille. No hyvin on sujunut, että vähän lomailessa ja sitten totta kai treenailessa, että mikä nyt kohokohta, niitä oli monia, mutta kyllä se varmaan toi Lontoon reissu oli. It was quick. I didn't have much time back home, but I enjoyed it. I was excited to get here, so it was pretty fast. And the highlight was when I was in Prague with my buddies and played roller hockey and won the tournament there. And we spent four days there and enjoyed it there. Mut totta kai innoissani ja ollut. Olen täällä takas Lahdessa pitkästä aikaa, niin se on kiva kyllä ja ei muuta kuin takas arkeen kiinni ja työn iloa mukaan. No tosi innostuneen ja odottuin mieli, että kiva nähdä taas kaikki uudet ja vanhat jätkät tuolla ja päästä yhdessä hommiin ja lähteä rakentamaan tätä uutta tarinaa. No tosi hyvillä mieli, että kiva vähän itselle semmonen vähän niinku eka päivä uudessa koulussa ja semmonen uuden tunne tässä, niin kiva fiilis. Ja tietysti tossa pitkää kesällä kuitenkin toukokuussa varmaan alkoi jo reenaaminen, niin kiva myös tälleen, niin pelit lähenee, niin kiva se. No totta kai, innostunut, että pääsee takas tosi toimii, että on ollut tässä tosiaan pieni paussi hommista, niin on kyllä hyvä fiiliksi, kun pääsee takas töihin. Well, it's a new journey for me as well for the team, and I'm excited for a season and for the games and finish the league and see what's gonna happen. No ei tässä ole montaa tuttua kylläkään. Totta kai Enlundi ja sitten Niemelä Mikko ja kyllä sanotaan, että huoltajat ja staffi ja muu, niin ne on suht tuttuja, niin niitä on kyllä kiva nähdä myös. Vaikea sanoa. Kaikki on kiva nähdä, mutta kyllä toi Rajani on kiva nähdä taas parin vuoden tauon jälkeen. No ei voi enää sanoa, että no tuolta tulee vielä Lassi ja Jordani tulee vielä, niin otetaan nyt niitä, kun kaikki muut tässä pääskin tapaamaan tänään jo ja eilen, niin otetaan vielä kaksi. Muutama jätkä puuttuu, niin ne vielä sieltä mukaan. No Haatasen tapaaminen, se on aina kiva nähdä Haatasta, että mukava heppä. That's a hard question. I don't really think about it, but I would say almost everyone, because I had a great relationship with the Finnish guys back in Toronto. So I'm excited to meet them all. And of course I know Lubos from Brno and I will meet Michael and get to know him a little bit better too.